Pesäpallo, jääkiekko, Pot Limit Omaha. Ne on kaikki Suomen kansallispelejä, mutta vain kaksi niistä on koko kansan tuntemia. Valtavirta medioissa suomalaisten Pot Limit Omaha -menestys ei ole juurikaan saanut palstotilaa, mikä on aikamoinen paradoksi, koska ulkomailla kyllä suomalaisten Pot Limit Omaha -dominanssi tiedetään. On olemassa jopa kansainvälinen pokerisanonta: Never play Pot Limit Omaha against the Finns. I think really what makes a good PLO player makes a good poker player, regardless of what game you play. You need to have solid understanding of the fundamentals and kind of the way that theory works. If not, you know, you don't need to deep dive on every spot, solve every spot theoretically, but you have to understand what you're trying to accomplish in the game. And I think kind of an aptitude for, let's say, math logic is important. And then what I think is really important is understanding people. And that comes down to, I mean, a little bit, I call it psychology. A lot of it is, I would say, empathy. Really getting inside the mind of your opponent, thinking about the way that they think. After you play enough hands with somebody, you can start to get a grasp of how they think through hands, how they feel in different spots, what they get excited about, what they get scared of. And I think that that's kind of the key to being excellent, is really understanding your opponents. Suomalaisia omahuippuja on tullut vuosien varrella kaikenlaisista taustoista. Mutta mitä meidän vesijohtovedessä oikein on, kun just me pärjätään niin hyvin Omahassa? Yksi semmoinen kysymys, mitä jengi aina tuo maailman tasaisin väliajoin kyselee, on, että miksi me suomalaiset ollaan niin hyviä PLOssa, niin mä aina niille vastaan, että se on meillä pakollisena aineena koulussa. Onko suomalaisilla sitten jotain semmoista gambläysluonnetta, että tykätään siitä, että siinä tulee sitä arvontaa aika paljon, että se voi olla yksi tekijä, että se on jotenkin niin kuin mielekkäämpää. Se, mikä Omahassa siinä alkuun, niin kuin mä muistan kiehtoa, oli se, että niin kuin tavallaan all-in tilanteet tuli paljon enemmän kuin no limitissä, ja se, että pääsee laittaa sitäkin sisään, niin sehän on kaikille tietenkin se siisti juttu. Yksi varma syy, minkä takia suomalaiset on pärjännyt PLOssa, on se, että meillä on ollut heti aikaisesta vaiheesta tosi menestyneitä pelaajia, ja menestys lisää menestystä samalla tavalla kuin F1:ssä meillä on ollut huikeita kuskeja, niin siinä on ollut helppo siirtyä sitten, koska on ollut tavallaan se voittamisen kulttuuri on löytynyt jo. Noit Patrik Antoniukset ja Ilari Sahamiehet aloitti joskus kotipeleissä tosi kauan ennen nettiä jo, nämä Omaha kotipelit. Mä oon kuullut paljon tarinoista niistä aikoinaan, ja sitten kun Omaha sit tuli suosittua netissä, niin ne oli jo pelannut vuosia sitä, ja ne oli niin kuin ihan maailman parhaimpia siinä. Ja sitten varmaan niin kuin moni suomalainen on katsonut niitä, ne on ollut idoleita, ja sitä kautta niin se on helpommin sit ollut siihen, että no mä aloitan mieluummin Omahan kuin Teksun. Meillä oli Patet ja Illut meidän tavallaan, meidän toimistoporukalla, meidän ikäryhmällä, jota me kauttiin ylöspäin, ja sitten me unelmoitiin, että okei, että hei, ehkä me voitaisiin pelata tuolla joku päivä. Minä, Pate ja Ilari oli niin kuin ne tyypit, kenestä puhuttiin, ja oli kilpailuasetelmaa, ja tietty haluttiin toisten rahat viedä, mutta myös samaan aikaa niin kuin puhuttiin paljon peleistä, että oli niitä muitakin tyyppejä siinä, että mun mielestä kaikkien kanssa niin kuin keskusteltiin ja niin kuin puhuttiin pelistä, että mä luulen, että siinä on yksi iso asia, että sitä on niin kuin jaettu sitä omaa näkemystä ja sitten toisten näkemyksiä, niin kuin ollaan kuitenkin samantyyppisiä, mutta aivan erilaisia pelaajia. Ilari Sahamies on yksi kaikkien aikojen tunnetuimpia suomalaisia pokerin pelaajia. Suomessa Ilari on julkis myös pokeripöytien ulkopuolella. Ilari on nähty myös erilaisissa reality-ohjelmissa, kuten Selviytyjissä ja Olet mitä syöt-sarjassa. Ilari aloitti uransa jo heti täysikäistyttyään 2000-luvun vaihteessa. Hyvin nopeasti Ilari dominoi jo netin korkeimpien panosten Omaha-pöytiä. Ilari tunnettiin maailmanlaajuisesti pelottomasta pelityylistään. So when I transitioned from No Limit Hold'em to PLO, the couple of Finnish players that I saw on both sides or in both games
were Patrik Antonius and LarsLuzak. I don't want to pronounce his name wrong. Sami Kelopuro. And then, of course, Ilari Ziigmund was at PLO only. He was somebody that I was playing the biggest No Limit games, and I would always watch the biggest PLO games, and he was just always there battling heads up. He was somebody who I think was probably the most intimidating kind of in the PLO streets at that time. And I always feel like I struggled against him, and I think I know why now, but I don't think I knew why for a long time, which is he has such an aggressive image, and he's always putting in huge bets. Like back then, when we played a lot of huge stakes, people would bet smaller than pot a lot, but he was always potting. And there's kind of, I think there's kind of an emotional, psychological impact of always facing a pot bet, and the pot's getting so big so fast. And I definitely think I was thrown off a little bit by that. And he has this very, very aggressive image and seeming willingness to put it all in at all points. But what he's really doing is, you know, he's doing a fair bit of checking when you think he's just smashing it in. He's doing some slow playing at times when it's right too. He's being smart about it. And what ends up happening is I would find myself in so many spots where it felt like the pot was getting big so often. It felt like I was getting pushed around. So I'd make these call downs when, you know, most of the time that he was potting, by the end, he had it. Siis paljon eri asioita sahamielellä oli totta kai, että mitä tekee hyvin, mutta se oli niin kuin, on kaikki ajankäyttö, timingit ja tämmöiset, että ihan mestari niissä asioissa. Että totta kai se niin kuin basic peli on ollut hyvä ja sitten se on saanut näyttää sen pelin, miltä se itse on halunnut, että se näyttää. Että se näyttää, että se on niin kuin reikä päässä. Mutta sitten ei todellakaan ole, että se on niin kuin hallittu hulluutta. Mä luulen, että pokeriura on lähtenyt niin kuin sitten varmaan 8-vuotiaana. Ollaan pelattu serukaa sököä. Sitten pelattiin kaikki korttipelejä rahasta, että kaikki rahat, mitä oli, niin kyllä me pelattiin. Sitten kun päästiin kolikkoautomaatteihin, käsiksi pelattiin niitä ja näin. Mutta sitten kasinopelaaminen, että mä olin nähnyt telkkarista tai tiesin pokerin maailmanmestaruuskilpailuista. Ja 97 vuonna menin kännispäissä tuonne kasinolle ja siellä oli sitten Omaha. Alkuun eihän me nyt niinku pikkusimassa totta kai tajus sitä peliä, mutta alkuun nousi jonkun verran siinä ja sitten ne tyyli taputteli selkään, se vedät tosi hyvin ja putsas mut sitten siinä, että siinä meni ne rahat, mitä oli taskussa ja varmaan tililläkin. Ja sitten ei ollut vähän aikaa varaa mennä kasinolle ja se oli sitten 98 keväällä, oli saanut kerättyä jostain jonkun muutama 1000 markkaa. Ja sitten mä niin kuin aika nopeasti kuitenkin ymmärsin, että ne katsoo niin kuin kortteja, nämä mun vastustajat. Oli tietty räväkämpiä tyyppejä, joita olin tosi olin nähnyt ja ne ei ollut mitään niin hyviä pokerin pelaajia, mutta ne oli vaarallisia. Et mä dikkasin siitä niin kuin heti alusta lähtien ja niiltä sitten katsoin, että okei joo, että niin kuin painaa pillejä sinne tänne ja sitten tajusin niin kuin tää fieldi, joka grindasi siellä päivittäin kasinolla, että ne on niin kuin ihan niin kuin korttiorjiin. Niin, että ne pillit pysty viemään, kun ties niin kuin käytännössä, että jos siellä ei ole nutit vastas, niin se oli aina mahdollista voittaa potti. Ja se, niin kuin sillä lailla mä pelasin ja mun swingit olikin tosi isoja silloin, tai aina ollut isoja, mutta siihen niin kuin perustui, että niin kuin aina voi voittaa sen potin vielä. Että onko mitään keinoa, millä tämän voi voittaa. Ja se oli mun mielestä se kaikista siistein juttu.
Itä-Vantaan juttu ja tämä Omaha. Tai ilmeisesti niin kuin koko Suomen juttu, mutta silloin oli vaan sattumalta, että oli Ilari Tikkurilasta ja Pate Hakunilasta ja minä Hakunilasta, niin sillä oli se kyllä aika ihmeellistä. Full Tiltil oli kyllä vastusta, että se rinkiä ei ollut 200-400 peleissä, niin kuin, että ketkä pelasivat niin hirveä iso, mutta oli siellä niin kuin, no Phil Galfondi oli niin kuin joka päivänä ja Gus Hansen oli miellyttävä kans niissä ringeissä. Sitten oli nämä Dangin veljekset oli sitten, aika paljon ollaan pelattu just suomalaisia vastaan siellä niissä peleissä ja sitten ketä nyt on sattunut muita tulee sinne. Että ei sitä ajatellut, kuka vaan halusi pelaa, että ketkä on kovia. Että sillä ei niinku semmoista, niinku, game selection ei ollut 2010 vuotta ennen nolla. Dangin veljeksille vaan terveisiä, että ravintolat pitäisi olla ilmaiset menut loppuelämä siellä, että on saanut ostettua mun rahoilla sen. Sami LarsLuzak Kelopuro ponnahti pokerimaailman tietoisuuteen 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Samin erikoisala oli silloin Texas Hold'em kaksin peli, jossa hän oli jopa maailman paras. Sami ajautui Omahan pariin, koska Texasissa vastusta ei meinannut enää löytyä. Mä olin pelannut aika paljon rahapelejä, raha-automaatteja, onnen pelejä, että jotenkin se kiinnostus rahapelejä kohtaan oli olemassa. Sitten mun serkku, joka on mua vähän vanhempi, se oli pelannut pokeria. Sillä oli pari kaveria, jotka oli ammattilaisia. Et siitä se joskus pelasi netissä, mä kattelin niitä sen pelejä, että siinä ehkä oli semmoinen ensikosketus. Ja sitten oli jotain omia kavereita, oli bongannut Texas Hold'emin jostain ja sitten mut kutsuttiin kotipeleihin, pelattiin jotain sittareita ja se alkoi sitten kiinnostaa, piti päästä nettiin kokeilemaan ja aika pian sitten kävi Helsingin kasinollakin jotain pieniä viikkoturnauksia kokeilemassa ja siitä se kipinä sitten lähti. Mä aloitin nettipelit On Gamein verkosta 25-50 senttiä, 50 senttiä yksi. Varmaan rinkipeliä ollut, ei ole varmaan ihan alkuun ollut heads-upia. Mutta sitten kun on sen löytänyt, niin se tuntui niin kuin omalta jutulta. Siitä innostui sitten jotenkin, siitä tapahtui paljon. Ja jotenkin semmoinen mies miestä vastaan asetelma. Ja ei tarvinnut odottaa hyviä aloituskäsiä, että pääsi pelaamaan. Ja oli joku pikku turnausmenestys, joku ehkä tonnin rahastus ja sitten siitä se lähti aika nopeasti. Sitten vähän siirroin isompiin käteispeleihin, vaihoin toiselle On Gamein sivustolle, missä oli vähän isompia pelejä. Ja sieltä sitten lähti aika nopeasti, että joku semmoinen puolisen vuotta ja sitten alkoi olla ihan kohtuullisen kokoisia pelejä. Niin, mä pelasin ensimmäisen muutaman vuoden Texua pääpelinä, ehdottomasti oli erikoistunut siihen, en ihan alkuun pelannut Omahaa ollenkaan. Ja suuri osa suomalaisista, jotka pelasi isoja pelejä, niin pelasi Omahaa, että siellä oli tietysti sitä kauttakin oli helppo sinne siirtyä, että muutkin pelasi sitä. Mut kyllä siinä oli se, että sit jossain vaiheessa oli aika vaikea saada iso Texu actioni, ei oikein heads upia jossain vaiheessa löytynyt ketään. Et jossain siinä 2008 paikkeilla, niin otin sitten niinku omahan siihen mukaan. Ja 200-400 tasolta Full Tiltillä liikkeelle ilman minkäänlaista osaamista. Ja sitten siinä joku vuosi meni niinku silleen, että pelasin molempia Texua ja Omahaa. Kelopurkaa ei aloittanut mitään peliä käsittääkseni, että se olisi käynyt testaamassa jotain pienempiä pelejä, vaan se on luultavasti tullut suoraan sinne 200-400 pottiomaan peleihin niin kuin sen noulimittitaustan jälkeen. Ja ei ole mitään muistikuvaa ainakaan siitä, että olisi ollut heittopussi alkuun, että ilmeisesti hyvä oli siinäkin, mutta
mun mielestä Kelopuro nimenomaan niin kuin aina on semmoinen fiilis ollut siitä, että se on loistava pokerin pelaaja. Kun mä aloin pelaa enemmän Omahaa joskus vuonna 2008, ne luontaiset taidot, mitä oli Texussa ollut, jolla oli siinä menestynyt, ne ei nyt siirtynyt sitten ihan automaattisesti siihen Omahaan. Että siinä kyllä muut suomalaiset oli niinku, nimenomaan Omahaan erikoistuneet, oli selkeästi mua parempia. Ja, niin kyllä mä olin vähän semmoinen niinku, suht huono regu niissä isoimmissa Omaha-peleissä alkuun ja aika pitkäänkin. Ja oikeastaan se käännekohta mulle tapahtuvasti sitten sen pelin opiskelun myötä, että joskus 2015 jälkeen vasta voi sanoa, että on niinku oikeasti ollut hyvä regu niissä isoimmissa Omaha-peleissä ja niinku selkeästi voittava pelaaja. Et toki siellä nyt aikaisemminkin on ollut semmoisia line-uppeja, missä on pärjännyt, mutta sitten ne kaikista kovimmat, niin kyllä ne muut on ollut vaan parempia. Et se pelin opiskelu alkoi varmaan hudin rakentamisesta, mihin mä käytin ihan poskettoman määrän aikaa, koska mä toimin yksin siinä, että yritin jostain netistä löytää tietoa ja kokeilin itse, että mitä Hemissä on tarjolla, ja sitä säädin siis monta kymmentä tuntia vähintään, ja se oli sellainen niin kuin ensimmäisiä juttuja, ja sitten katoin opetusvideoita alkuun aika paljon, että sillä pääsi siinä eteenpäin, ja sitten varmaan ensimmäisen vuoden jälkeen niin tuntui, että ei siellä nyt ehkä hirveästi ole enää mitään, että sit se pitää niin kuin itsenäisesti jatkaa siitä eteenpäin, ja sitten erilaisia apuohjelmia yritin niin kuin aika lailla kaikki katsoa, mitä on tarjolla kokeilla, että mistä olisi hyötyä ja millä voisi mitäkin. Ja tavallaan pikkuhiljaa kehitin sellaisia työkaluja, millä pystyy ongelmia ratkaisemaan. Ja aina olisi niin kuin joku tavallaan juttu, jos tulee joku ongelma käsi tai ongelmakonsepti vastaan, niin joku keino, millä siitä niin kuin pystyisi selviämään, millä se lähtisi aukeamaan. Kyllä se, jos haluaa Omahassa isoissa peleissä pärjätä nykyään, niin kyllä se vaatii ihan älyttömän määrän hommia. Ja opiskelu ja pelaamisen suhde nykyään varmaan optimaalinen on semmoinen, että siinä on kyllä aika paljon sitä opiskelua mukana. Tietysti vähän riippuu, että mitkä on tavoitteet ja minkä kokoista peliä pelaa ja miten se tällä hetkellä kulkee. Joo, meillähän on monta sukupolvea oikeastaan jo kovia Omaha pelaajia Suomessa, että on tää niinku boomin aikainen Full Tiltin isot pelit, Antonius, Sahamies, Vilmunen muun muassa Omaha spesialisteja, ja sit sieltä on aika pian tullut Jens Kyllönen sen jälkeen. Jens mun mielestä osuu tähän tavallaan niinku uuden ja vanhan sukupolven väliin, että on ollut tää niinku tämmönen intuitioon perustuva aggressiivinen lähestymistapa, missä ei ehkä peliä opiskella niin kauhean paljon. Jens on ehkä niin kuin Suomen semmoinen pioneeri siinä pelin opiskelussa. Jens oli alkuun myös No Limit-turnaus erittäin hyvä pelaaja. Muistan, että hän oli kiinnostunut Omahasta ja kyseli multakin siitä neuvoja, ja mä taisin sanoa, että ei pysty Jenssille antaa mitään. Että sä oot liian fiksu kaveri siihen, että jos sä haldat noin nopeasti ton No Limitin, niin siinä ei pitkä aika kestä, kun sä tää Omahassa oot ihan kurkoja. Silloin kun mä aloitin joskus 2009 ehkä Omahan, niin kyllä siinä varmaan oli vähän sitä, että oli niinku semmosia ihmisiä, mitä katsoi ylöspäin, niin ne pelasi jo isoja siellä, ja niinku, että se oli helpompi siksi aloittaa. Oli kyllä täyspäinen paketti. Että se oli niinku niin fiksu ja niin tasapainossa siitä alusta lähtien. Ikinä on noussut nuppiin ja ei tehnyt itsestään mitään numeroa. Ja se oli vaan niinku maagisen hienoa nähdä tuommoinen nuori kaveri, joka on niinku se versio, jossa on niinku kaikki.
Mulla pokeri lähti aikoinaan lukioikäisenä. Sub-TVltä tuli tuota World Poker Tour -lähetyksiä ja siitä sitten aika nopeasti kipinä syttyi lajiin ja tota, tuli ekat kosketukset sit live hommiin kavereiden kesken. Siinä oli lätkäporukalla omat pelit ja sitten kouluporukalla toiset pelit, niin siellä ruvettiin veivaan. Ensimmäinen kerta, kun mä tapasin Samuli Sipilän, oli itse asiassa, tämä on jäänyt hyvin mieleen. Meillä oli tota, omien alueidemme pokeriringit kohtasi ensimmäistä kertaa tuossa Patolan kerohuoneella ja Samuli kruisasi uuden karheilla Peugeotin skootterilla siihen. Ja tota, silloin heitettiin ekan kerran nyrkit ja tavattiin toisemme ja sitten tota, muistan sen, että Samuli oli just voittanut jonkun 10 euron riibain tai jonkun netissä ja se leveli siinä isosti ja se taisi olla muistaakseni porukka ainut, joka osti tota, seteleillä pöytää, että muut osti sitten niinku kolikoilla. Joni usein kertoo tämän tarinan väärin ja sanoi, että mä ostin seteleillä, mikä ei pidä paikkaansa, vaan mä ostin 2 euron kolikoilla sisään pöytään ja Joni highrollerina kaivo bränikän 20 euron seteli. Ensivaikutelma nuoresta Samuli Sipilästä oli semmoinen pikkasen ylimielinen ja niinku luuli, että on niinku selkeästi muut parempi pokerissa, mutta se osoittautui sitten vääräksi. Ensimmäinen kosketus nettipokeriin oli free rollit niinku tosi monella muullakin. Ja tota, mä muistan, että Dudesonit järjesti semmoisia tota, free rolleja, mihin mahtui 100 tai 200 tota, pelaajaa joka ilta. Ja muistaakseni se oli aika top heavy, että 3 sai rahaa. Se oli mun mielestä 50 voitosta, 32 ja 20 euroa kolmaselle. Ja näitä mä pelasin sitten viikosta toiseen ja sitten sain sieltä täältä 20 euroa, 30 euroa ja sain semmoisen ekat 100 euroa kasaan. Ja mun nettipelitausta lähti tosiaan aika nuorena. Se lähti isän kanssa yhteisestä kassasta ja se lähti aika räväkästi liikkeelle siinä mielessä, että mä luin, olisikohan se ollut joku, se oli Phil Gordonin Blue Book of Poker, mä luulisin. Ja siellä oli erinäisiä tällaisia pelaajatyyppejä. Ja sit mä halusin kovasti olla superaggressiivinen hai. Mä en muista, miten se oltiin suomennettu tasan tarkalleen. Mut mä muistan, että tää halu olla superaggressiivinen maksoi itse asiassa koko mun pelikassan ja isän pelikassan kanssa samalla. Tai mä muistan sen, että mä en alku edes tiennyt, että on olemassa käteispelejä. Mä luulin, että kaikki on niinku pokerin turnausformaattia, koska oli nähnyt tosiaan näitä World Poker Toureja ja tota netissä pelannut vain turnauksia sitten kouta, että sit sitä kautta sit pikkuhiljaa jossain vaiheessa löytyy aika nopeasti ne, se cash game-osio ja sitten sinne niin ja siitä tuli sitten se juttu. Nettigrindit jatkui sit siitä, että tässä operaatiossa, kun mä olin tosiaan tavoittelemassa tätä superaggressiivista imagoa, niin mä olin kerännyt jonkun verran Full Tiltin ilmaispisteitä. Ja näillä ilmaispisteillä mä sitten rekisteröidyin johonkin turnaukseen, olisiko se ollut 24 taalan turnaus. Ja mä taisin melkein heti voittaa sit siitä about sen summan, minkä mä olin hävinnytkin. Et siitä se lähti. Netissä mun oma käteispelit alkoi muistaakseni tasolta 10 senttiä, 20 senttiä. Et tota, siellä pelattiin aika pitkään ja sit pikkuhiljaa shottei ykkös-kakkoseen asti. Ja sitten vähän semmoista, että käytiin ylhäällä, tultiin takaisin alas ja perus poikki pari kertaa. Ja vähän nuorempana niin sitä osujen nosto yleensä tapahtuu aika nopeasti ja räväkästi. Ja tietysti ne summat ja erityisesti bankroll managementti, niin tota, se jäi vähän sitten taka-alalle. Tota siinä oli vaikea keskittyä samalla koulukäyntiä tuolla, että se meni aika lailla siihen pelkästään pokeriin. No lukioikäisenä ne pelit isommillaan nousi varmaan 50-100 Texas No Limit Huppiin. Sitä mä itse asiassa pelasin aika reguna primalla aikanaan. Ja sit kun mä en saanut primalla enää actionia, koska kukaan ei pelannut mua vastaan pienen hetken ajasta. Ja tietysti oli pakko pelata isompaa, niin tota, sit siirryttiin PokerStarsille tai Full Tiltille. Ja siellä olisinkohan pelannut sellaista 40-80, mutta se oli syvänä, että mä astin 16 000 kerralla sisään. Joo, alkuajat tietenkin oli super iso swingi ja tota, moni, ketkä mut tuntee paremmin, niin muistaa, että se kassahallinta ei ehkä aina ollut sitä oppikirjamaista, mutta tota, virheistä opittiin sitten pikkuhiljaa ja pääsi sitten niinku pelaa stabiilimmin sitä hommaa ja sai sitä ammatin tästä. Teksuhuppi valikoituu peliksi sen kautta, että se oli mun mielestä kaikista puhtain pokerimuoto. Sä et tarvii niin paljon kortteja. Jos sä pelaat vaan yhtä pelaajaa vastaan, niin sun ei tarvii
sulle ei tarvitse olla niin hyvää kättä, sä voisi vaan pelata puhtaasti sen toisen vastustajan kättä vastaan. Ja se viihdytti mua ja kiehtoi silloin ja kiehtoi kieltämättä edelleen. Teksuhuppivuodit kiteytettynä aika räjähdysmäinen nousu, jossa sitten tässä nousussa unohtui kaikki jarrut täysin mukana. Ja varsinkin siihen aikaan, mikä menee ylös, täytyy tulla myös alas. Mä tein semmoiset 500 000 nousut siinä ja ennen kuin täytyi 19, niin kaikki oli mennytkin kyllä. Joo, livepokerit alkoi kyllä heti silloin, kun tuli 18 tuota mittaria ja lähdettiin Sipilä ja muiden johdolla vallottaa Eurooppaa. Vähän heikolla menestyksellä ekat pari vuotta, mutta siinä opetti juttuja näin. Ja sitten eka oikeastaan kunnon voitto tuli sitten Estorilissa European Masters of Poker, legendaarinen kiertue, niin sieltä Estorilista vuonna 2012, niin sieltä tuli voitto. Ja siitä sai hyvin sit pelikassaa ja etenkin niin kuin ehkä tärkeimpänä niin sitä itseluottamusta, että pystyy voittamaan turnauksia ulkomailla. Vuonna 2012 pääsin eka kertaa EPT-finaaliin ja pelaa niin kuin oikeasti life-changing rahoista. Tai Ilarin kanssa siellä Barcelona-finaalissa mentiin hattujen kanssa. Ja, moni tietää, miten siinä kävi, mutta siitä on jäänyt selkeät hyvät muistot, vaikka kolmossia sieltä lopulta tulikin. Mutta. Silloin kun mä aloitin pokerin, niin melkein kaikki pelit oli no limit hold'emiin, mutta sitten jossain vaiheessa tuli netissä kokeiltua Omahaa. Ja niin kuin monien muidenkin tavoin, niin sille tielle jäätiin sitä aika nopeasti, koska actioni oli enemmän ja peli oli kivempaa. Vaihto Omahaan tuli ehkä enemmänkin pako edestä. Lähinnä sen takia, että siinä oli aika isot montut, kuten mä äsken mainitsin, alla. Ja sama peli on tosi vaikea pelata. Tai mä aika pitkään taistelin sen kanssa, että se ei oikein tuntunut lähtevän uudestaan, koska mulla oli niin kova kiire ylöspäin aina. Ja sit se oli helpompaa mulle vaan vaihtaa peliä ja samaan aikaan kaikki myös totesi, että Omahassa on enemmän valueta, että siirry sinne, niin mä tein. Mä löysin sitten Sampo Ryynä, se opettaa mulle Omahaa ja siitä se lähti. Niihin aikoihin myös Full Tiltillä oli nämä isot pelit ja niitä tuli tietenkin tosi mielenkiinnolla seurattu, kun Sahamiehet ja Antonius pelasi siellä nosebleedejä, niin siitä myös sit se mielenkiintoista Omahaa kohtaan kasvoi. Ja joo, sitten se oikeastaan se no limit jäi ihan niinku kokonaan, että sitten kaikki käteispelit, mitä pelasin, niin oli Omahaa ja turnauspuolella sitten vielä pelasin no limitia siinä sivussa. Pelas huipulle nouseminen on mun mielestä tosi samanlaista kuin muussakin pokerissa. Mä näen kaikki pokeriformaatit aika samanlaisina. Sulla on epätäydellisen informaation peli, jonka sä yrität ratkaista mahdollisimman oikein. Ja sä voit aina silloin tälle ottaa vähän vinkkejä. Tai no, paljonkin vinkkejä solverilta tai miltä muuta tahansa tietokoneelta, mutta loppupeleissä pokeri puhtaammilla on sitä, että sä yrität ymmärtää sitä toista ihmistä ja vastata mahdollisimman hyvin sen haasteisiin, mitä tämä kyseinen henkilö heittää sulle pelipöydässä. The strange thing is I feel like the perception I would have sitting down against Finnish player in 2010 compared to today has actually changed. I always thought of kind of the Finnish players as the most aggressive, sometimes even, I mean, maybe specifically thinking of Ilari, but sometimes kind of liable to be tilty and like putting in a ton of action. And I think nowadays I find Finnish players to be more disciplined and I mean, not overly tight, but not the looser players at the table for the most part. And I feel like I'm not sure if that has been because of kind of the advent of solvers and different ways of studying nowadays. But I think, yeah, at least my personal perception of kind of an overall Finnish playing style, if you will, has changed. Mä luulen, että nykyään uuden sukupolven pelaajat, jotka on aloittanut jo sillä pelin opiskelulla ja tämmöiset opetusvideot on ollut ihan arkipäivää, niin luulen, että siellä on aika paljon sitä tiimityöskentelyä ja nähdään se niin kuin arvo siinä, mutta musta tuntuu, että sit niin kuin jos mennään taaksepäin ja puhutaan niin kuin boomin ajan isoista, Full Tiltin isoista peleistä näin, niin onhan siellä siis käsihistorioista puhuttu yhdessä, ei se ole mitään niin kuin silleen salaista tietoa, mutta mä en usko, että siellä on
ei ole välttämättä niin kuin opiskeltu kauheasti, mutta myöskään niin kuin, ei ole ehkä ihan kaikkea haluttu jakaa ja ei ole niin kuin silleen, kaikilla on ollut vähän oma lähestymistapa ja ei ole haluttu niin kuin tiiviisti välttämättä kaikkea jakaa muiden kanssa ja tehdä yhdessä. Se mikä on siistiä, niin nykypäivänä tämä meidän pieni pokeriskene on kuitenkin tosi tiiviisti toistensa kanssa tekemisissä ja on niin kuin, ollaan verkostoiduttu ja autetaan toisia, on foorumit ja grinditoimistot ja tällaiset, että niin kuin, se on se asia, mikä on varmasti vienyt moni eteenpäin. Et uuden sukupolven pelaajat, jotka on aloittanut sillä, että on heti aloitettu opiskelemaan sitä peliä, niin on nähty niin kuin se, että kyllähän se nyt on voimavaraa niin kuin tehdä töitä yhdessä ja kaikki hyötyy, kaikki kehittyy nopeammin. Läheiset kaverit, kenen kanssa keskustella eri tilanteista, niin mä uskon, että se on tosi, tosi iso selittävä syy siihen, minkä takia just me ollaan niin hyviä, mitä me ollaan. Et kaikki tuntee kaikki ja kaikki on tosi läheisiä, niin se helpottaa siinä. Suomen pokeriyhteisöstä mulla tulee mieleen sellainen tarina, mikä oli, mistä mä sain kuulla paljon myöhemmin, mutta mikä on mun mielestä tosi sympaattinen. Eli mä olin 18 ja just kaikista isommassa vauhdissa häviämässä mun omaisuutta, mitä on paljon vaikeampi huomata itse silloin kuin ehkä ulkopuolelta. Ja sit siellä oli kundi, jota mä en silloin tuntenut, mutta jota vastaan mä olin vähän pelannut netissä nimeltä Jussi Nevallinna, nykyään hyvä ystävä. Ja Jussi mua tuntematta ollenkaan oli kieltänyt mun kanssa flippaamisen muilta ammattilaisilta, mikä on mun mielestä vaan ihan uskomatonta. Se ei tunne mua ja sit se yrittää silti suojella mua tolleen. Niin kuin, että älkää antako tähän Degen skidin katketa, että ehkä siitä voisi tulla vielä jotain. Ja Jussista vielä toinen tarina, että mulla oli myöhemmin muuralla oli sellainen, että mä sain aina steikin, jos mä halusin, koska mä olin hyvä pelaaja, mun ongelmat oli mentaalipuolella. Ja Jussi sitten kielsi vielä muita steikkaamastakin mua. Eli mulle yhtäkkiä mun steikkaajat vaan ilmoitti, että sä et saa steikkiä enää. Ja se oli silloin tosi outoa ja mä olin vähän vihainen, mutta sen jälkeen mä en ole ikinä tarvinnut steikkiä myöskään, koska ei ollut mitään, minkä päälle kaatuu. Piti vaan pärjää. Tosi jussimainen, mutta tosi hyvin kuvaa myös mun mielestä suomalaiset pokeriyhteisö. Vaikka me ollaan pieni kansa, niin onhan Suomessa ihan älyttömän paljon miljoona voittajia, varmaan suuri osa Omahassa, mutta kaikissa pelimuodoissa, että on aika paljon ja kaikki ei ole mitenkään kovin tunnettuja, mutta kyllä niin kuin isoja voittajia löytyy paljon kaikilta aikakausilta. Toivottavasti on seuraava sukupolvi, joka sitten katsoo jotain meistä ylöspäin ja sitten tavallaan inspiroituu siitä ja tulee sitten tuhoamaan tulevaisuudessa. Toivottavasti ei meitä, mutta kaikki muut vastustajat sitten. Nyt tässä on ollut tekeillä niin kuin uran toinen puolisko alkoi 2,5 vuotta sitten ja kyllä se oli niin kuin aika tepsottelu niin kuin ihan alussa. Ihan niin kuin oli huono happe ja en ollut pelinkaan tehnyt mitään töitä niin pitkään aikaa. 2019 vuoden lopulla jouduin niin kuin kelaamaan, että haluanko me tehdä tätä ja sitten päätin aloittaa ura uudestaan. Ja edelleen pieni askeli tässä mennään ja se jostain vaan, kun saisi sen saman itseluottamuksen kuin ura-alussa tai 2000-luvulla niin kuin heti tähän hetkeen, niin se on aivan mahtavaa, mutta se ei vaan niin mene. Tatsi on niin kuin aika heikko, mutta se on niin kuin joka päivä tietenkin noussut. Et se on niin kuin positiivista siinä, että sanoisin, että aika paljon toistoa saa tehdä, mutta nyt mä oon oikealla tiellä ja kyllä unelmat on edelleen suuria, mutta ne sanotaan, että ne on ikävä kyllä reaalimaailma on tullut tähän näin hämmentää omaa päätä, mutta ja kyllä joo, nyt en ihan herännyt semmoisia uusia ajatuksia, että jos tässä alkaisi vielä matkustaa ja pelaa näitä käteispelejä niin kuin ympäri ämpäri ja jopa sinne VSOP:hen lähteä, että kyllä mä sen VSOP haluan voittaa Vegasissa, mutta
tällä hetkellä se on enemmän unelma kuin tavoite.